我穿过极地的边界，来到这片冰雪覆盖的秘境。这里有着长达6个月的雪季，岁月冻结于此，令人察觉不了四季的流转更替。寂寥的雪原上，这处小屋是我的落脚地。夜晚降临时，这里会亮起一小簇温暖的灯火。我坐在窗前，看那些缓缓飘落的雪。后来，雪停了，极光亮起，童话里才有的缤纷开始溢出，血色化为梦乡的点缀，温柔安宁的沉睡，一切都像静止下来。而我迫切地想告诉你，极光下的雪会闪烁斑斓。拂晓时，粉色的霞光会从白色的地平线尽头融化晕染。黄昏时，雪却会被温柔的橘色抚触染尽。冰雪在等待与它交融的那片着色，写下另一种情绪的关于冬季的诗。我想起我们依偎在一起的每个夜晚和晨曦，想起和你走过的四季，也如这些斑斓的血色。我把它们都记录下来，等你收到时，也请你与我一起拆封这首关于我们的诗。Hei Lincoln Cityn metsästäjät, tämä on Visit Finland. Zane lähettää vuosipäivänä kunniaksi lämpimät terveiset napapiirin kinosten keskeltä. Hän on ikuistanut kamerallaan tämän lumisen maan lumoavan kauneuden. Maisemat, joissa auringonlasku värjää hanget, siniset hetket rauhoittavat mielen ja taivaalla loimuavat revontulet. Hänen kirjoittamansa kirje on kulkenut pitkän matkan ehtiäkseen perille tänä erityisenä päivänä, juhlistaessanne ainutlaatuista sidettänne. On ilo seurata sinun ja Zanein suhdetta. Vahva yhteytenne kantaa teitä eteenpäin, tuoden elämäänne onnea ja uusia seikkailuja. Pohjoisen kaamokseen ja loputtomien kinosten keskellä jopa ajankulku tuntuu hidastuvan ja lähestyvän ikuisuutta. Tervetuloa Suomeen kokemaan talven ihmemaailma. Sen pehmeät lumipeitteet ja revontulten häikäisevä loisto. Toivottavasti nautit ajastasi Love and Deep Spacein parissa ja löydät oman ikuisen onnesi.